Moi ja tervetuloa uuden RTG-jakson pariin taas. Mennään tänään sitten. On varmasti paljon Foot Championsiin liittyvä asia, mistä me palataan mun eka Weekend League-peli tältä viikonlopulta. Avataan ne mun Foot Champions Player Pick-paketit ja kaikkea muutakin tässä niinku tulee kuitenkin. Ihan alkuun, niinku näette mä claiman tästä tai niinku teen tän edellisen viikon marquee matchupsin. Eli tää osa on niinku kuvattu torstailta jo. Elikkä niin näytän vaan nopeasti mun niinku ratkaisut tässä näin. Elikkä monet tiimit on tehty niinku pelkästään untradeable-pelat silleen niinku aika jees, että niinku nyt niinku eka viikkojen marquee matchupit on vähän heikkoja kyllä pakettien puolesta, ei tullut mitään älyttömiä päkkejä, mutta kun on aika halpoja tehdä niinku tääkin pelkästään untradeable pelaa, niin totta kai minä kuitenkin teen, että niinku kuitenkin mulle varmaan profit, että tuo tulee niinku small prime silver players päkkiä, ja ei se mikään älytön paketti tietysti ole sinänsä, mutta kyllä se kuitenkin kelpaa sinänsä, että kuitenkin osa hopeista myy aika paljon, kiitos muun muassa liigaa SPC ja muittikin SPC, niin niin ihan fine siinä mielessä. Mennään heus niin player pickpackeihin myöskin, mutta ei sitä ennen vielä. Jos tykkäät tästä sarjasta, niin jätä ihmeessä tähän videon tykkäys, tilaa kanava, jos oot vielä uusi täällä, että missä yhtään kontenttia, 3 videoa päivässä aika paljon, niin näin, arvostaisin suuresti. Kuten että tässä mulla oli pieni probleema, että meitsi käyttikin pari päivää, mitä mä niin suunnittelin käyttäväni tähän, niin tuohon aikaisempaan SPC:hen jo. No ei hetat tämän, kun mulla kuitenkin pelaa sen verran klubissa, että tosta vaan uudet niin untradeable hopeet tilalle, ja bang, se on siinä valmiina, ja sitten vielä yksi tiimi, eli toi Brasilia-Argentiina tekemättä, ja sit päästään ihan kohta live-kommentointiosion parita oikeastaan. Mä avasin ne player pick paketit jo, sit tulee niinku kyllä live-reaktio tässä videossa, mutta mitä aina tehdä ne silleen, niinku, että mä avaan niinku ne torstaina, ja sitten tulee niinku tässä niin kuin mä kuvaan loppuvideon perjantaina, sen takia mä kuitenkin claimata se Weekend League-paikka aikaisemmin jo, joten mä en voi claimata se Weekend League-paikkaa, jos niitä player pick-paketteja avaa. Et se on vähän silleen niinku EA tehnyt vähän silleen niinku tavallaan oudosti mun mielestä. Tai no, periaatteessa voit kyllä claimata sen paikan, mutta sä et voi niinku treidata. Okei, siis se on huonosti tehty systeemi ylipäätänsä, joten ne on avattu, te näette kohta sen klipin. Tässä oli kuitenkin marquee matchups, sit vielä pari transferlista, eli mä muun muassa snaippasin eilen illalla torstaina niinku 9 aikaa Weekend Leaguein palkintojen aikaan, niin muun muassa Rashfordia, Pereiraa sekä Lingardia. Mä tein se snaippaushaaste, missä mä snaippasin näitä pelaajia, mutta mä snaippasin myöskin illalla vähän lisää ja tein niinku helppoja coinsseja. Et tuolla niinku, mä snaippasin Lingardia yhteensä joku 30-40 kappaletta, kaikista noin 250-500 coinsseja profit, ei silleen paha. Eli tässä on vielä joitain niinku Lingardia myynyt, mutta joka tapauksessa ihan juuri, kun tänette vaan tämän transferista loppuun, niin mennään ns. Niin kuin live-kommentointiosion pari, eli se oli siinä oikeastaan se transferista, että nää loppu on bronssia, ei mitään mielenkiintoista, että mennään oikeastaan, otetaan tosta pois toi klippi, ja näin. Tervetuloa uuden jakson pariin, nyt on siis periaatteessa tätä kuvattaessa ja Weekend League on auki, kleimasin mun paikkani sinne totta kai, ja yhtään peliä pelannut palata tänään eka live-peli, ja mutta ennen kuin mennään siihen live-peliin, että tehdään yhtään mitään muutakaan oikeastaan, niin mä pistän nyt seuraavaksi sen player pick pakettiklipin pyörimään tästä. Eli kuten näette, Gold 1 palkinnot completed, ja kleimataan ne tästä nyt sitten advance, ja nyt se on sitten menoa, eli 200 comebackia, 50k coinsseja, toi Foot Champions paikka on automaattisesti noilla pisteillä, plus totta kai 2 player pick special items, mitkä me avataan nyt niinku tässä seuraavaksi. Huhhuh, nyt please, ja jotain parempaa. Viimeksi näistä tulee oikeastaan yhtään mitä, voiko mä ekana sieltä Team of the Weekin? Eli mä avaan tolle, mä avaan ne ihan just, mutta se katsotaan vielä Team of the Week, mä kerron mitä mä niinku haluan noista, mitä mä en halua. Eli mihin mä olisin tyytyä, jos mä olen yhdenkin näistä pelaista, mä olisin mun mielestä niinku jees, elikkä Lukaku, Arnautovic, Bernardo Silva, James, Van Dijk, Bailly, Alexandro, Chesney ja siinä. Eli jos mikä tahansa yksi noista tulee, niin mä oon tyytyväinen. Jos ei tule mitään noista, mä oon vähän pettynyt. Vela menisi vielä jotenkuten, mutta kun se on MLS, se kohan tehdä weak foot. En mä oikein teekö mä täällä niinku sille, niinku, totta puheen niinku yhtään mitään. Ja sitten nämä loput, niinku joku Selnais, mitä lausutaan kuitenkin, ei mitään käyttöä. Tällaisilla ei mitään käyttöä. Puhumattakaan tästä penkistä, on kyllä legenda Goran Pandev, mut ei se mikään spessukortti kyllä enää ole kuitenkaan. Et joo, jos joku noista tulee, joku Lukaku ihan sik tai Bailly, fantastista, punainen informi, ai että. Katsotaan miten äijän käy, viimeksi ei tullut mitään järkevää, mutta ehkä nyt, ehkä tänään on mun päivä, eli mä tsekkaan ekan tälleen niinku suoraan, mitkä ne valinnat tulee, sit jos ei tule mitään hyvää, mä niinku peitän toiskaton sen niinku yksitellen, okei. Okay. Totuuden hetki kuitenkin, tästä lähtee eka, mitä siellä on, come on, come on! Paineet taas toista pakettia kohtaan. Elikkä täällä nyt on sitten Malinovski, Ikhalo, Neustädter, miten taas osoitan? Neustädter, Neustädter, en mä tiedä. Agino, okei. Eli sitä roskakamaa, tätä mä vähän veikkasinkin. Kasi longshot, 93 shot power, okei, mielenkiintoista. Missä liiga? Tää on tuolla, tuo Belgian liiga.
ukrainalainen kaverit, vaikeet linkit, kun entä weak footi, kommentarissa, jos taas belgialainen kaveri, tämmösi jopa ehkä jotenkuten niinku käyttää jossain hubitiimissä joskus ehkä, Ikalo on tuolla Kiinan liigassa, siellä on kovia pelaajia, kommentarissa weak footi tosi vaan, okei, hyvä sijoittuminen, mutta tekeekö tälläkään mitään, en mä tiedä. Sitten tää on Turkin liigasta 50 pace toppari, ei kiitos, ja Agino, ei kiitos. Se on näitten kahden välillä, niinku näitten kahden ekaan. Kyllä mä otan tän Malinovskin varmaan tänään, että täällä on kivoja statseja. Ehkäpä vaihto CM:nä Foot Champsissa, ehkä. En tiedä, onko järkeä. Kuin pitkä 5'11"? Ei tää nyt niinku silleen paha, vasenjalkainen, vasemmaksi CM:ksi vaihdosta. Jos tarvitsee, ehkä me heitetään kuitenkin vaihtopenkillä, mutta ei tää mikään ideaali ollut. Eli toivottaisiin tokas jotain parempaa, tai sit mä oon niinku 2 viikkoa putkeen, sille en oo päkännyt niinku mitään käyttökelpoista, paitsi toi menee ehkä penkille, mutta ei mitään sen kummallisempaa kuitenkaan. Ja niinku mä sanoin, toinen tsekataan silleen niinku yksitelle, elikkä mä lähden avaamaan tästä näin peitän niinku ja näin, elikkä se lähtee tästä nyt auki. Mä peitän sen takia tälleen, että mulla on tossa OBS toisella näytöllä kuvaamassa, nyt please, ei sano, että siinä on joku, edes yksi mitä mä pyysin, edes joku vaikka joku Bernardo Silva, se ei olisi niin hyvä, koska se on laituri, mutta kyllä mulla olisi silläkin käyttöä, tai ainakin se olisi niinku siisti kortti päkätä. Joku Aleksandro Lukaku olisi ihan älyttömiä tai bai. Katsotaan mitä siinä on. Eka pelaaja, jonka mä näen, on Carlos Fernandes, ei mikään hyvä. Mitrovic, enää 2-2-2-2, ei. Ei. Mitä nää on? Mitä mä teen näillä? Ei mitään. Tämä on jotenkin vaan surullista, kun odottaa näitä ja sit. No tää on Ranskan liigaa. Jos mä tein joskus niinku Ranskan liigaa, 6'5". Itse asiassa tää ei oo niin paha. Jos mä tein joskus niinku Ranskan liigatiimin, joo, ei sentään mitään niinku liigoja kakkosta. Se olisi niinku ollut vielä niinku ultimaattinen trolli. Ei tää on niin paha. Jos tää olisi niinku ranskalainen veska, niin sit olisi oikeesti aika jees. Mut kun tää on romanialainen, niin tää vaatii niinku 2 Ranskan liigatopparia. Ja se taas on vähän vaikeampaa. Että vähän niinku väkisin pitää liikata, mutta tää on ihan ok statsien puolesta. Solid diving, handling, reflexes ja positioning. Okei. Kololli. Onks toi Sveitsin liiga? Joo. Ei mitään käyttöä. Mitrovic. Ollut kovassa iskussa nyt Fulhamissa, mutta en mä tiedä onko tällä käyttöä. Kunnon target hyökkää ja 89 strength ja näin. En mä silti tiedä. Ja tää on tuolta Laliga 1-2-3, Espanjan kakkososalta. Valitaan toi Ranskan liiga veska. En edes koita lausua nimeä. Siitä tossa on niin paljon erikoisia kirjaimia, en tiedä yhtä mitä lausutaan, mutta kuitenkin. Tollanen kaveri. Ja tässä oli mun Foot Champions Player Pickpackit tältä viikolta. Säädet ei vieläkään tullut niitä parhaita, mutta toisaalta ne on nyt harvinaisempia muutenkin. Pistäkää kommentti, mitä te saatte noista. Joka tapauksessa palataan taas live-kommentointiosion pariin. Eli jo sellaista tuuria mulla tällä kertaa, että ei niinku vieläkään mitään älytöntä tullut noista paketista. 2 viikkoa on nyt pelannut Champsia. Molemmat Gold 1, viime viikolla tuli Ospina ja Oyer-palkinnoista. Ja nyt sitten tuli, me voidaan ottaa tänne penkille ihan vaan ulkonäön vuoksi, niin tuli tällainen kaveri, jonka nimeä mä en edes koita lausua. Ja sitten tuli tää Malinovski. Eli ei vielä yhtään niinku suoraa tiimiin sinänsä, paitsi tää Malinovski menee kyllä penkille, että niinku mä tossa puhuin tossa klipillä, niin vaihto CM, miksei. Ainakin longshotteja löytyy ja shotpoweria mukavasti ja ei tää mikään paha kortti on, mutta linkit on kyllä tosi heikot niinku, et ei toi niinku milloinkaan avaukseen kyllä varmaan mihinkä tiimiin, ellei joskus joku niinku 10 ikonia ja Malinovski, mutta sit kun mulla on 10 ikonia, niin miksi mulla olisi joku Malinovski tiimissä? Se on erittäin hyvä kysymys. Joo, mä en oo vielä hankkinut mitään supersapeja tänne penkille oikeestaan, että ne pitää kyllä tehdä niinku ennemmin, mieluummin ennemmin kuin myöhemmin, että mulla on kyllä Lozano täällä penkillä joo, mutta en mä tiedä riittääkö sillä. Ja edelleen on niinku Sanchez ja Bailey ja Valencia myöskin, anteeksi Baye eikä Bailey, niin klubissa ja näissä on kiinni nyt yli 100k kuitenkin ja coinsakin 180k kun sitä nyt sitten oli. Joo, aika tarkalleenkin, niin varmaan tuun myymään nää tässä, näin hankin jotain supersapeja plus, mä ehkä hankin myöskin kurtoa nyt. Mä oon pelannut Oplakilla jonkin verran ja mä inhoan tätä veskaa, mä oon ihan rehellinen, mä inhoan Oplakia, siis se on ihan hirveä. Jos Inform Check oli välillä huono, mä myöskin sanoin aikaisemmin, että se olisi taas joskus aivan huikeakin, mut Oplak, se on aina ollut ihan surkea, joka ikinen 16 peliä, se on aivan täyttä roskaa, ei millään pahalla. Miksi tässä tiimissä vielä ylipäätänsä, että tämä on niinku untradeable, niin mä haluan yrittää tykätä tästä, mä haluaisin tykätä, että tämä olisi hyvä veska, mä tykkään Oplakista oikeasti, musta oikeasti huikea maali vasta, mut Fifassa aivan hirveä, oikeasti, kokeilkaa Oplakia, mä ainakin itse.
itse en oikeesti niinku, mä en voi sietää tätä mun silmissäni. Ja tänään palataan kuitenkin silti Oplakilla, vaikka mä en tykkääkä tästä, mut ehkä ensi jaksoon tai tulevaisuudessa mä ostan Courtoisin tai Ter Stegenin. Mä olisiko kokeilla aika Courtoisia, joo taas kerran Troy Parsafani jne, mut siis pointti on se, että kun mitä mä palaan Courtoisilta vastaus, mutta ehkä pelin paras veska. Niinku jotenkin se vaan tekee niitä seivejä, mitä kukaan muu ei tee. Niinku se on niin pitkä ja tälleen, ja mulla oli draftissa myöskin kerran Courtoisin, se oli vaan huikea ja ja tää on kuitenkin Weekend League ja niinku mä haluan palata tosissaan, palata parhailla pelaajilla, enkä silleen niinku liigaan tai niinku tunteita, vaikka niinku tää on Barsa pelaaja, tää on Realin pelaaja, että näitä ei voi käyttää ja jne. No joo. Joka tapauksessa tota noin niin fitness-tajilla on kondiksessa, mennään ihan just tota noin niin Foot Champions gameplay, eli tosta vielä kontraktia Auballe ja kai se on lähettävä nyt sitten sotaan jälleen kerran. Gold 1 on varmaan taas kerran target, se kelpaa mulle. Mä en vie mun päkkejä, vaan sodankoon päkkejä sen takia, että tätä kuvat, että mä koen tätä perjantai siis aamulla. Ja vielä jos kriimit paketeissa, niin mä odotan sieltä, että ne on niinku paketeissa, ja sit vasta avaan ne paketit, okei? Okay, elikkä ne on täällä Storres 200 comebackia kuitenkin, ne on tossa noin, kuten näette. Mutta ei siitä sen enempää, vaan mennään tänne Foot Champions alkakoon. Jälleen kerran, yksi viikonloppu, 3 päivää aikaa pelata joka päivä 10 peliä. Siitä vaihditaan vastusta ja tiimi on muuten sama edelleenkin, että vielä luotan ainakin Aubaa ja Saneen, luotanko Lukasiin, en tiedä, mutta Lukas on kuitenkin tiimissä. Ei se nyt huonoa, mutta välillä sille kyllä niinku riittäisi hyvä vastustaja. Mutta mä twiittasinkin tästä, mutta mun mielestä oikeasti niinku Foot Champions on melkein kuin lomaa Division Rivals jälkeen, niinku Division Rivals on musta paljon haastavempaa. Ja me tulee heti vastaan aika nihkeä valioliikatiimi, että siellä on niinku Jamie Wardia, mikä on kyllä ihan ok, sitten on Dele Alli, Oxlade Chamberlain, Deulofeu, Bellerin, Bernard, Mkhitaryan pohjalla, Nix, en tiedä. Rose, Azpilicueta, Sanchez ja olisiko ollut Veskana Schmeichelko? En ole varma. Kyllä mä siis Schmeichelin tunnistan, mä en ole vaan varma. En ehtinyt niin paljon tsiikailemaan, mutta joo, tosta vaan defensiivisesti laitetaan oletustaktiikat käyttöön, kyllä. Ja tuota, tästä pelit alkakoon. Okei, kaveri ottaa heti korttia sitten. Tai jos toi ei ole kortti, niin vähän ihmettelen, mutta no joo. Tosissaan aika tota noin budjetti ratkaisu kaverilla tota noin käytössä. Ei se mitään, ei kaikilla ole coinsa. Kyllä mä sen ymmärrän, eikä siinä ole mitään pahaa, mutta kuitenkin siis niinku lähtökohtaisesti tiimin puolesta mulla on etu. Tässä Lukas kiitää heti. Joo, Schmeichel oli veskana tosissaankin, nyt se varmistui vieläpä. Kasper Schmeichel. Voi olla muuten ihan kova veska tässä pelissä. Tai sitten ei. Se mikään jättiläinen kaiketi ollut, nyt mikä kaikkein lyhyinkä veskana, mutta mun mielestä ei se mikään ihan kauhean jättikään ollut, vai muistaaks mä väärin. Mun oli kuitenkin vähän lyhyempi kuin ehkä joku niin kuin normiveska periaatteessa, mutta se on ihan kovia statseja joka tapauksessa, paljon huikea tämä, mikä se toki, miten se liittyy FIFAan, ei mitenkään periaatteessa, paitsi että sai kuitenkin upgrade muistaakseni myöskin, on sitä varmaan niin kuin kisojen ansiosta. Tästä nyt sitten Auba kiitää, olisiko 1-0 nopea aloitus, tuosta vähän ball, miksi mä tein ton, mä tiesin, että mä niin kuin tuun suoraan Sanchezin syliin, jos mä teen ton, silti oli pakko. Vitsit, mä oon kyllä välillä fiksu, ja mitä mä oon tykännyt tota noin, niin tosta Varane Lucas Hernandez alakärs, mihin mä käytin niinku massia huolella, niinku satoja tonneja. En mä ken tiiä. Mun mielestä Bailly ja Sanchez oli ihan yhtä hyviä, vähintäänkin. Et saattaa olla, että ensi viikolla menee tiimi pikkusen remonttiin, tai ei ehkä niin pikkusenkaan. Mä en tiiä vielä, täytyy funtsia. Okei, saadaan vapaari tosta. Kaveri kyllä rikkoo aika tasaiseen tahtiin. Jotenkin ärsyttävää, tuli tavallaan noin huono tiimi vastaan. Okei, nyt on tekosyitä varmaan, niin kuin tää kuostaa niin selittelyitä, mutta siis mulla on nyt jotenkin tosi niin kuin vetelä olo. En mä jaksaisi yrittää, kun tuolla on niin kuin Mkhitaryan pohjalla, sori. Mutta mulla on heti vetelä fiilis, kun en mä tottunut pelaamaan noin huonevasta. Mä en tiedä, mitä mä lässytän siis. Siis sori hei, mä tiedän itekin, että tää kuostaa ihan typerältä. Että niinku, ei vitti yrittää, kun liian huono ja niin kuin kuostaa varmaan ylimieliseltäkin. En mä yritä, mä vaan niin kuin kerron miltä musta tuntuu. Mutta se on tosi löysä olo, tiettäkö, vetelä fiilis. Mä just heräsin ja aloitin kuvaamaan tätä sit eka Foot Champions peli. Jotenkin niinku semmonen, en mä pysty ottaa tätä tosissaan. Mun pitäisi tyyliin päästä tässä maali ekana, sit mä voisin niinku ryhdistäytyä. Koska siis mä luon tässä koko ajan paikkoja, mutta ihan, mä oon ihan vetelä äijä niinku tän videon, tai niinku tässä gameplayn alussa. Jotenkin pitäisi olla niinku ryhtiä tähän. En mä tiedä mitä tässä pitäisi tehdä. Ja mä tiedän, tää kuulostaa maailman typerimmältä jutulta, mutta se nyt vaan on mun fiilis tällä hetkellä. Oi, Sane, nyt! Noni, menihän se sinne maaliin, vaikka onkin vetelä äijä, niin pallo silti maaliin ja 1-0. Leroy Sane iskee ja siinä sitten pikku tuuletukset. Okei, näyttääpä toi erittäin tota noin, ammattimainen tuuletus. Ei se mitään, Sane kuitenkin hoitaa homman kotiin ja palloverkon perukoille. Tätä mä just meinasin tällä, että niinku Foot Champions tuntuu lomalta Division Rivalsin jälkeen. En mä ikinä kohtaisi Division Rivalsista tällaista vastustajaa, jolla on niinku heikko valioliigatiimi, joka rikkoo koko ajan, joka niinku aiheuttaa mulle vetelän fiiliksen.
Okei, nyt loppu ne vete. Mä en sano enää kertaakaan tässä videossa vetelä, toivottavasti ainakaan. Ja ihan just myös kekapuolelta paketista, tästä vielä pistetään palloa Auballe sinne pitkään pallo. Sanchez vastassa, Auba hoida tämä kyllä. Siitä Sane, nyt vähän ryhtiä tähän peliin kyllä kaivattaisi todellakin, että vaikka ollaankin hallittu, niin silti. Ei tämä oikein mene mun suunnitelmien mukaan. Siihen päättyy kekapuolelta ja tästä päästään statsien pariin aivan juuri. Leroy Sané tosissaankin ainoa maalintekijä. Voisiko tämä painaa tässä X:ää? Come on, äijä. Tämä on muutenkin tarpeeksi pitkävetinen peli jotenkin. Niin voitko se nyt olla viivyttämättä? Ehkä tuo on taktiikkakin. Toisaalta lopulta pari vetoa, meitsi 7 vetoa maalia kohtikin. Siis kaikki vedot on mennyt ja pikkusen pallohallintaa. Lukas yllättäen ainoa kaveri, joka näyttää edes pikkusen väsymisen merkkejä mun äijistä. Lukas on just sellainen, että vaikka olisi kuinka löysä peli, niin Lukas on silleen niinku lähettää tokan puoleen ja niinku alussa silleen. Ei jaksa enää, ja se on niinku pieni probleema välillä. Tuo varmaan kuulostaa aika hirveältä mikkiin, mutta joka tapauksessa pitää löytää ehkä joku korvike Lukasen, mutta en mä tiedä, kuka tuohon linkkaisi, joka täällä mun nykyisellä tiimilläkään. No, William menisi, mutta en mä tiedä, onko William kanssa tässä, jos niinku vertaa statseen. No, William on just stamina parempi, mutta en mä tiedä, onko se niinku muuten parempi kuin Lukas. Jossain jutussa joo, jossain jutussa ei. William on kyllä niinku weak footi, taitaa olla 4 tähteä, mikä olisi kyllä mukava upgrade Lukasin 3 tähteen. Nyt Auba. Auta. Ti. Ei siitä sen enempää, sit koitin keskittää, mutta siinäkin Schmeichel pääsi lukemaan. Lukas ampuu nyt! Lähtipä se tulisesti time shotti, mutta olisi muuten voinut mennä maaliin, jos et olisi niinku päässyt blokkaamaan. Siitä kulmaa Lukas, mikä se touchi oli. Eka touchi aivan liian pitkä. No nyt sit Taliska heittää pallon sinne boksiin. Siitä! Se on 2-0. Onko Rafael Varane, joka nousi korkeammalle? Taitaa olla Varane. Kyllä. Ja soutelemaan näin. 2-0 sitten kulman jatkotilanteesta. No, uutta matoa vaan koukku. Juanfran tekee liikettä. Tosta mennään. Okei, sieltä tuli pikku umpikuja. Ja emme palloa syli. No Sane saa tästä nyt sitten pallo Auban boksissa. Sinne takatolpalle Auba. No, ei. Mä en nyt jotenkin niinku saa helppoja maaleja laitettua niinku tosta. En mä tiedä. Normisti tosta meni. Auba olisi hoitanut homman kotiin Pellerinia vastaan, mutta ei tänään. Ehkä se säästelee sitten tiukempiin peleihin. Paulinho tosta finesse. Noin. 3-0. Vihdoin ja viimeinkin. Oe. Paulinho. Siitä Auba. Kunnon sweatikeskitys. Sieltä tulee paussipyyntö. Onko Rage Quit Kraval Bruda 89 sitten? Vielä toista kertaa mennään soutelemaan, minne me mennään soutelemaan, pistä kommenttia alas, minne mun pitäisi lähteä. Tästä nyt kuitenkin 1-2-3, Rage Quit sieltä tuuli, tytty lumet suuli. 4-0 voitto tosissaankin, aika helppo eka viikonlopun peli, että Auba ja Sane molemmat 9.5, molemmat teki maalit, myöskin Paulinho sekä Varane iski ja syöttäjinä sitten Auba, Sane, Paulinho sekä Taliska. Näin avattiin viikonloppu voitolla, wuhuu! Ja tossa on vielä statsissa jotain kiinnostaa. Mä olin jotenkin tosi, en nyt voi sanoa ehkä sekaisin, mutta jotenkin oudolla päällä tässä pelissä. Jotenkin mä setin sitä löysää oloa, mutta se oli ihan totta. Tämmönen niinku perjantai-aamu, aurinko paistaa just heräsi, tommonen niinku outo valio, joka tuli Mkhitaryan pohjalla kaikkea. Ja mä etteikö vaan voinut pelata tosissaan sillä, että silleen niinku, kyllä mä niinku yritin totta kai, mutta siellä niinku tryhard-modessa, niinku silleen, en mä tiedä, pystyn sitten teille täysin mun niinku fiilistä, mutta joka tapauksessa voitto on nyt plakkarissa. Hetkone, joo ei mitään, unohtakaa, piti vaan sanoa yhdistys, mutta ei. Jätetään se myöhemmälle. Oblak piti tänään nollat, se oli muuten sen ihan ekoja nollapelejä valehtelematta, ei nyt ehkä ihan eka, mutta toinen tai kolmas maksimissaan, ja se jopa torju 2, joten aika hyvin Oblakiksi, mutta ehkä silti vaihda veskaa, täytyy tsiikailla, mutta pelaan sillä nyt vielä ainakin alkuun viikonlopun, ja sitten ehkä ostetaan uusi veska, ehkä ei, ja jos ostetaan, niin onko sitten Kurtua vai toi Ter Stegen vai onko se Navas kenties? Pistä kommentteihin, mikä mun pitäisi ostaa. Tähän menisi myöskin Hugo Loriskin itse asiassa, mutta Loris kylmiä väreitä jotenkin. Mutta en mä tiedä, mä olisin kuullut tänä vuonna paljon hyvääkin. Et jos Loris on jostain kotoisin tänä vuonna, niin pistä kommentteja, että niinku, jos sä pelon niinku Lorisilla, niin onko se hyvä vai ei? Tsekataan nyt nopeeta toi Loriskin, eli vaihtoehtoja kyllä on. Ja itse asiassa tuonne menisi myöskin toi munapää Rafier, mutta ehkä me se kuitenkin, se niinku vaihtoehto skipataan ihan suosiolla. Mutta onko Loris mistään kotoisin? 6'2", ihan jees statsit, mutta niin on Oblakillakin. Oblakilla on hyvät statsit, mutta in-game, mä en vaan luota siihen jotenkin. Mutta joka tapauksessa, joka on tämä jakso nyt tässä, jos sä pidit, niin tykkää ja tilaa kanava, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi jaksoon, se on moro! Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage hoes. So when you see my name, just know I ain't some